paljon niitä, että te kaikki olette niitä, joita voin todella kutsua ystävikseni. Ja te kaikki myöskin ymmärrätte sen, miten äärimmäisen vaikeita on aikoja viime viikot, kun olen käynyt läpi äärimmäistä tuskaa, äärimmäistä hätää ja äärimmäistä sellaista epätoivoa, että Jeesus on todella joutunut ja halunnut viedä hetki hetkeltä eteenpäin. Aika monet on tullut ihan siinä kotiovelle katsomaan ja avanneet sen oven ja sanoneet, että he haluavat vain nähdä, minkälaisessa kunnossa mä olen, miten mä selviän tästä, miten mä jaksan. Ja sitten vähän aikaa ollaan juteltu ja moni on sanonut, että hetkinen, että he odotti, että he tapaa täällä sellaisen ihmisen, joka pari-kolme kuukautta lojuu sohvalla, koska ei jaksa, ei pysty tekemään mitään, ei ymmärrä, miten tästä todella mennään eteenpäin. Te ymmärrätte, että silloin kun joutuu näin tiukalle, missä olen viime viikkoina ollut, niin se kuluttaa niin hirveästi, se vie niin mielettömästi voimavaroja. Sitä vain ihmettelee, että miten tämä näin on. Mulla oli muutama viikko sitten tapaaminen Catch TV:n johtajan Tom Inge Aasin kanssa ja meillä oli tarkoitus neuvotella pitkään, koko päivä oli siihen varattu ja sitten hän tuli Suomeen ja sitten hän alkoi katsella siinä, että minkä takia sun kuvia on täällä joka paikassa. Että mihin tahansa iltapäivälehteen laitto silmänsä, niin mitä ihmettä täällä on sun kuvia joka paikassa. Sitten mä sanoin, vähän vaikea selittää, että mistä tässä nyt oikein kysymys, että oikeastaan Tomi, että tässä on kysymys tuommoisesta saarnaamisesta. No sitten Tomi sanoi, että eihän hän voi ymmärtää, että sun kuvat on tuolla iltapäivälehdessä, että mitä saarnaamisella sun iltapäivälehtikuvilla on toistensa kanssa tekemistä. No, mä en nyt oikein osaa selittää, mistä tässä on kysymys, kun mä en itsekään ymmärrä, minkä takia joka paikka on täynnä mun kuvia ja minkä takia kaikki painaa päälle. Ja että hirveen vaikea Tom Inge selittää, tuppa tänne, niin keskustellaan nyt oikein, mistä tässä on kysymys, että tuppa. Tämä on siis todella kolehti puhe, jota me pidetään nyt, että Tom Inge, tuliko sulle selvä? Did you understand why all those photos, all that discussion, could you ever understand what was it going on? You know, the best marketing director is the devil himself. Joo, paras markkinointijohtaja on paholainen itse. Kyllä. And the only way to spread the news about Pirkko Jalovaaran ministry all over Finland was in that way. Joo, se oli siis koko ministeri ja tällä tavalla markkinointi. Of course, that resulted in a lot of questions and hate. Ja se todella herätti paljon sekä kysymyksiä että paljon vihaa. But I strongly believe it was burnt pain. Se oli, kuka sanoi, burnt? Synnytyskysymys. Ja. Se oli synnytyskivusta kysymys. Revival coming. Että se on se herätys tulos. Pirkko pregnant with revival. Pirkko oli raskaana jo tätä revivalia varten, herätystä varten. And of course, the devil is very... He wants us to be within a square. Hän yrittää työntää meidät semmoiseen pieneen neliöön. And he wants to control us. Haluaa tosiaan kontrolloida, valvoa meidän tekemisiämme. It's okay to go to church as long as he knows what you're doing there. On ihan ok mennä kirkkoon silloin, kun tehdään niin kuin ne haluaa. But he gets scared when the Holy Spirit is let loose. Mutta siellä pelästytään silloin, kun päästetään pyhä henki irti. So I strongly believe that
So it was very interesting to that I came to Finland that day, the day oli, after. Oli tosi mielenkiintoista tulla tuommoiseen mellakkaan Suomeen. Yeah. But and I strongly believe that so this was an evil attack. Se oli kyllä aivan vahvasti otettuna paholaisen hyökkäys. But I think our enemy is very good at biting himself in the tail. No. Violin on kova pureskelemaan, niin kuin me ollaan nähty, kun me rukoillaan, niin siellä tosiaan hyökätään niin, että ne puree meitä. And after I met with Pirko, yes, in Helsinki, I went to England. Sen jälkeen Tomingin matkustin välittömästi Englantiin. And I met with the leadership of GOTV. Siellä hän tapasi koko GOTV:n johdon. Rory Alec. And the chief operating officer. Koko tämän toimiston vetäjäjohtaja. And he's German. Hän on saksalainen itse asiassa. And I told him about what is happening in Finland. Hän kertoi Tomingille, mitä täällä Suomessa oikein tapahtuu. And he said, wow, that's interesting. Tuohan on mielenkiintoista. It's the same kind of discussions right now on BBC in England. Samanlainen keskustelu BBC:ssä Englannissa. And in Germany. Ja Saksasta. And in US. Ja USA:ssa. And other places. Ja Belgiassa. Ja mun ystävät todella kirjoittelee ihan samanlaisia. And maybe some of you have seen it in UK. Oletteko kuulleet joku teistä siitä, mitä Englannissa tapahtuu? There they just filmed African pastor. Siellä on afrikkalainen pastori, josta on tehty ohjelmafilmi. Praying for the sick. Joka rukoilee sairaiden puolesta. And they fell down. Ja ne kaatuille. Nothing more than that. Ei mitään muuta. And that created a lot of discussions. Ja se on herättänyt hirveästi keskustelua. And in BBC, we could see the goal of the enemy. Vihollisen päämäärä. Because the discussions was we need to control those Christians more. Että on valvottava noita uskovia kristittyjä enemmän. Because it's a risk that they pray for people. On suuri riski, kun he rukoilevat ihmisten puolesta. And they get disappointed. Ja kun sitten ne vielä pettyvät siihen. So therefore we need to control them. Niitä on pakko valvoa. So, it was nothing special. It was a quite normal charismatic meeting. Se oli aivan tavallinen karismaattinen kokous. So that tells me. Tämä tarkoittaa sitä. That it's a sign of these times. Tämä on selvästi tämän ajan merkki. Revival is coming forth. Herätys on tulossa. Supernatural is coming forth. Kaikki yliluonnollinen on tulossa esille. And the darkness is. It's easier to see the darkness and the light. On niin helppo nähdä se pimeys ja se valo. The gray zone is disappearing. Se raja alkaa hävitä. And I think it's time to really go for the light side. On so to speak. Todella aika mennä sinne valoisalle puolelle, valon puolelle, Jumalan puolelle. Hallelujah. And stand up for the supernatural. On todella, meidän täytyy nähdä jotakin, joka on mitä yliluonnoista Jumalasta tulee. Be proud of a supernatural God. Me olemme todella ylpeitä siitä, että Jumala voi antaa jotakin näin yliluonnollista. And don't be afraid of taking non-Christians into meetings like this. Älkää pelätkö sitä, että otatte niitäkin, jotka eivät vielä ole uskossa, tällaisiin kokouksiin ne mukaan. We need to be more bold than ever. Oltava rohkeampi kuin koskaan. So, hallelujah. So I think what has happened here in Finland, that this is my strong opinion. Tomingin ajatus Suomesta tällä hetkellä. Is that Pirko has been the face of revival in the newspapers and TV. Oh, no, että Pirko on ollut sellainen kasvo siitä kuvasta, mikä on herätyksestä. And the evil forces has been trying to attack revival. Ja pahat voimat, henget ovat todella hyökänneet. But I think the result is that people, they get curious.
se, että ihmiset pelkäisivät, se ei ole se tulos. Sick. Tai raivoissaan. Sick people, sooner or later they want to get healed. Sairaat ihmiset parantuvat, haluavat tulla parantuneeksi. So they will go to those that pray for sick people. Ne menevät sinne, missä heidän puolestaan todella rukoillaan sairaiden puolestaan. So I strongly believe a big door is going to open for Pirkko and the team in Finland. Iso ovi tulee vielä avautumaan Pirkolle ja tiimille. And when some churches close the door, kun jotkut kirkot sulkevat ovia, I think the non-saved will open their doors. Ne, jotka eivät ole pelastuneet, ne avaavat ovensa. So if you're thinking, oh, where should I invest my money? Jos ikinä mietitte, mihin rahansa kannattaisi laittaa. You should invest your finances where it's life and power. Se pitää laittaa siihen, missä on elämä ja missä on voima. And where the Holy Spirit can move around freely in the meetings. Ja siellä, missä Pyhänkin voi vapaasti liikkua. So therefore I recommend you warmly today for today's offering. Eli nyt tämän illan uhria varten. Are we having an offering? Yes. Yes, we are. Just to be sure. We try to make a big offering. Big offering, yeah. So make sure you invest into life and power and movement of the Holy Spirit. Yes. Eli nyt investoidaan siihen, missä tapahtuu todella Pyhän Hengen liikehdintä. And I think if you stretch your faith, jos katsotte nyt, and invest into something like this, jos tällaiseen investoitte, you will be blessed back with that power, that anointing. Teitä siunataan sillä voimalla ja voitelulla. And that freedom. Ja sillä vapaudella. So I love this lady. Yes, me too, you. How can somebody hate a lady like this? Yes, yeah. Praying for people 10 hours a day. Yeah. I can't believe that. So I recommend you today. Stretch your faith and make a big offering into this work. Oikein venyttäkää sitä uskoa ja näin me keräämme todellakin tällaiseen työhön. Uhrin ja lahjan, jota Marit ja sitten Timo todella oikein urakalla kaikesta sydämestä he tekevät tätä. Ja me ollaan todella rukoiltu Timon kanssa vähän väliin. Marit sanoi mulle eilen, että ei ole ikinä kenenkään pienen naisen puolesta rukoillut niin paljon kuin Pirkko on muistanut. Mä sanoin, että niin on tarvittukin niitä rukouksia. Did I say that much? Thank you for your prayers. So all the beautiful people of this room said. Yes. Amen. Yes. Yes. If they don't need any answer. Kiitos. Thank you. Mä haluan teille vielä sanoa, että miten tärkeää. Mikä ilo mulla oli tänään tulla tänne. Kuvitelkaa, kun tuo Andres rukoili mun puolestani tässä alttarilla, niin ei ole tapahtunut sellaista, että heti tuon rukouksen jälkeen mun silmieni eteen avautuu, näkyy, että Jeesus on siellä ristissä. Ja sitten hän sanoi mulle siitä, että älä pelkää niitä ihmisiä, jotka voi tappaa ruumiin, mutta eivät ihmisen sielua. Se oli aivan mahtavaa. Kiitos teille.